Löytyy bändistä tietoa netistä, että sä käytit sanaa kollektiivi, niin kertoisitko vähän tuon kollektiivin taustaa? Joo, se on niinku se idea, Slackbirdin idea on se, että siinä ei ole sinänsä niinku virallisia jäseniä sillä tavalla, että se on niinku lähinnä, että ne on niinku, että on sellainen niinku kollektiivi kautta bändi, joka sitten on niinku koottu niiden mun tekemien laulujen ympärille. Et välillä se Slackbird on minä yksin, ja sitten välillä sitten se on minä ja sitten joitakin muita. Totta kai niin kuin viime vuosina sitten on, me tehtiin se Aleta Au-albumi Susannan kanssa kaksista, oli vaan minä ja Susanna. Niin sitten me kierrettiin myös tosi paljon sen albumin myötä. Sitten se myös oli sitten se Aleta Au-ajan sitten. Minä ja Susanna kaksista suurimmassa osassa. Silloin mä taisin tehdä ehkä jotakin 4 keikkaa yksinään jonkun pari vuoden aikana. Ja sitten nyt kun on tämä uusi albumi, niin sitten on taas sitten, että sit palattiin siihen, että siinä albumilla on sitten niin kuin isompi bändi. Sitten myöskin tuon noiden kaikkien niin kuin käytännön syiden vuoksi, niin kuin taloudellisten ja logististen syiden vuoksi, niin sitten siinä, taas kun keikat alkaisivat jossakin vaiheessa, niin sitten meillä on taas keikoilla niin kuin 3 ihmistä, koska se olisi ihan täysin mahdotonta jonkun 8 ihmisen aikataulut ja kaikki tällaiset, kuinka paljon niin kuin se maksaakin sitten, pistää 8 ihmistä tien päälle, niin meillä on sitten 3 ihmistä siinä. Mistä kaikki on saanut alkunsa? Onko tämä niinku lähtenyt sun jonain solo-ideana liikkeelle vai mikä, kuin vanhasta projektista on kyse? Joo, että se on niin kun lähtenyt silleen, kun mä oon saattanut punk-bändeissä rumpuja koko mun, ikäni, ihan pikkupojasta asti. Ja sitten jossakin vaiheessa mä halusin tehdä jotakin itse silleen, että mä halusin kiertää aina tosi paljon. Tehdä sitä niin musiikkia enemmän, mutta sitten niin bändissäkin niin oli se, että kun oli 5 siinä meidän hardcore-bändissä, siinäkin oli 5 ihmistä. Sitten välillä esimerkiksi yksi hyvä esimerkki oli se viimeisimpiä kiertueita, mitä me piti tehdä, oli Etelä-Euroopan kiertue. Meillä olisi ollut Kreikassa ja Makedoniassa ja Turkissa ja missä muuallakaan, oli Välimeren alue. Olisi ollut kiertue. Sitten se koko kiertue peruttiin, koska sitten meidän kitaristi joutui töihin. Ja sitten ei ollut, siinä vaiheessa oli ollut kaikki tuureja, basisteja ja kaikki. Sitten muut bändityypit enää jaksanut tuureja, kitaristi enää siihen ottaa. Sitten se koko kiertue peruttiin. Ja mä just silloin mietin, että jos mä olisin niin kuin yksin tässä näin, niin sitten se olisi vaan niin kuin musta kiinni pelkästään. Mä halusin tehdä jotain muuta kuin soittaa rumpuja, niin sitten mä opettelin soittaa kitaraa ja tekee folkki-biisejä niin sen punk-ajatuksen pohjalta. Ja sitten siitä pikkuhiljaa siitä sitten niin kuin syntyi tämä Slackbird-homma ja sitten mä jossakin vaiheessa siirryin banjoon. Eka 3 vuotta mä soitin vain kitaraa ja sitten kun 2013 tuli se turvallisuuden onnettomuus, teiskatuumainen, niin sitten siitä se lähti, että se alkoi se Slackbirdina nuorista. Silloin mä soitin banjolla ne hommat. Sitten mä rupesin enemmän niin kuin keskittymään Slackbirdiin. Ja sitten se niin kuin muuttui sivuprojektista koskin se isommaksi. Joo, sä vähän jo sivusitkin, että nyt tämä 3. levy Hämärään on nyt sitten julkaistu. Niin eikö sä nämä biisit niin kuin itsekseen? Ja sitten oli vähän isompi ryhmä tällä kertaa levyttämässä, että miten toi niinku kirjoitus- ja levytyshomma meni tällä kertaa? Se meni sillä tavalla, että mä otin 5 vuotta taukoa kokonaan kiertämisestä. Me ollaan kuitenkin niinku pääosin niinku kiertuen bändi, se on ollut se meidän juttu. Me ollaan niinku kierretty ja sitten se on niinku vienytkin aika paljon aikaa elämästä, niin sitten ei ole esimerkiksi tullut tehtyä biisejä. Eihän mä tehnyt yhtään biisejä niin kuin, eli sen
sen aleta alun ja tämän uuden alun siinä välissä. Sitten mä otin puoli vuotta niin kuin taukoa kiertämisestä ja sitten mä jäin vaan niin kuin keskityin niiden biisien tekemiseen. Sitten mä tein ne kappaleet silleen niin kuin pääpiirreet eittäin. Sitten ne sitten jossakin vaiheessa bändin kanssa sitten, niin kuin esittelin ne kappaleet bändille ja me ruvettiin yksitellen niin pistämään niin kuin sovittamaan niitä muita biiseihin. Mistä tämän uuden levyn biisit sitten kertoo? Et onko tässä joku yhtenäinen sanoma tässä levyssä sun? No, mitäköhän mä sen nyt sanoisin. Kyllä siellä on, ei siellä ole sellaista niinku yhtenäistä sanomaa, mutta siellä on kyllä niinku sellaisia, aika paljon sellaisia samoja teemoja siinä tuolla levyllä. Ja ne on vähän niin kuin piilotettu, ne on aika sellaisia, mä en ehkä niin kuin kaikkia niin kuin juttuja lähtisi niin kuin avaamaan silleen hirveästi, että jotkut ihmiset on ne niin siitä hoksannut. Ja joissakin se on niin kuin ymmärrettävästi ne lyriikat sitten niin kuin herättänyt vähän hämmennystä, enkä mä voi sinänsä syyttää. Että vähän ne, niin kuin, ne on ne jutut vähän niin kuin piilotettu sinne, niin sitten kun jos lukee ne lyriikat vaan sellaisena, niin vähän erikoisia, mutta mitenköhän mä sanoisin, että siinä ehkä niin kuin aika paljon niin kuin sivutaan tuossa albumissa sellaista, kun niitä kaikkia niitä sivuasioita, niin kuin mikä tuollainen kiertueelämä tuo mukanaan ja sitten, että mitkä asiat siinä on niin kuin inspiroinut mua tekemään tätä musiikkia. Niin sitten siinä niin kuin käsitellään niissä biisissä aika paljon niitä aiheita. Sitten totta kai siellä on ihan täysin eriviä niin kuin kappaleita, esimerkiksi se Ystävälle biisi. Tai sitten niin kuin, no, tuohon aiheeseen mitenkään, eikä myöskään se samassa piirissä biisi. Myöskään se on sitten taas sellainen anarko-folkki-biisi se samassa piirissä. On tehty usein revival-folkki tällaisten naivististen protestilaulujen pohjalta. Supernaivi anarcho-folkki-biisi. Joo, sä oot maininnut jo muutaman kertaa ton keikkailu, ja nythän mitään keikkailua ei tällä hetkellä oikein ole. Millainen kokemus toi striimikeikka oli sulle muusikkona? Et lähtisitkö esimerkiksi uudestaan tekemään? No kyllä se oli oikeastaan aika siisti juttu, kun mehän oli ensimmäinen kerta, että silloin kun tämä koko homma alkoi ja alkoi tulla niitä striimikeikkoja, niin mä en oikein niihin lähtenyt, kun ei se oikein toimi. Se ehkä toimisi, jos mä yksin soittaisin vaan joo ja kuvaisin jollakin kännykällä, mutta ei se vaan, kun toi meidän instrumentti, niin kokoonpano on sellainen, ei se vaan niin kuin toimi sillä tavalla ilman sellaisia kunnollisia äänentä. Se on vähän haastava. Niin, nyt kun meillä tuli tuo mahdollisuus, niin se oli kyllä tosi kiva, että se oli ihan kuin oikea keikka, se tunnelma siellä studiossa, kun siellä oli kaikki savukoneet ja valot ja kaikki. Niin, ja sitten kun siellä oli niin kuin ihan konkreettinen lava ja kaikki. Että se oli ihan kuin olisi ollut oikealla keikalla. Sitten siellä oli niitä studioihmisiä, niin ne oli vähän niin kuin yleisö. Se oli vähän niin kuin sellainen syrjäbaarin keikka, johon ei tullut yhtään. Että viisi ihmistä tuli sen. Niin siinä oli sellainen aika hyvä larppinen. Ja sitten me itse asiassa ollaan nyt tekemässäkin toinen striimikeikka, joka on Tukholmaan. Tukholmassa on tällainen Fantastic-festivaali, joka on niin kuin Ruotsin ja Tukholman niin kuin suomi, niin kuin vähemmistökieli. Festivaali, että se on niin kuin suomalaista musiikkia. Alun perin me piti soittaa siellä Tukholmassa paikan päällä, mutta nyt kun tilanne on tämä, niin sitten ei soitetakaan, niin me tehdään sitten striiminä. Ja toikin me tehdään sillä tavalla, että me mennään studioon ja sitten siellä on multikameramieninki ja hifistelymieninki. Mä uskoisin, että se varmasti sitten myöskin niin kuin niin muullekin kansalle, mutta Tukholmalla sille se pistetään se
striimi sitten, se on niin kuin 24. päivä huhti.